Taas täällä. Samassa paikkaa. Vaan kipeä. Vieläkin vähän se mulla on nenä aivan tukossa ja korva lukossa. Mut silti sattuu tää änkkäkorviin. Tää oli vähän virhe laittaa noin lyhyeksi, mutta... Kuulostaa ihan hirveeltä. No, ei se ihan hirveät kuulosta, mutta liian kovat äänet ainakin. Kuulostaa ihan oudolta. No, mene kohta ajaa sillä, niin sä saat kokea sen vitun paskan. Mut hei, oli se kyllä sinänsä vähän aika pörtti, koska se oli liian imuri. Mitä vittuu? Mitä sä kuulet? Mä täytyy nyt vähän kuvata noita. Juodaan täällä Megaforcea ja tää syö karkkia ja tää menee nyt näin ja kohta saa lähet täällä kojolle tällä. Mun GoPro on mukana. Ai. Nyt se kuvaa joo. Oi joo. No niin. Oi. Mölymasina. Siitä. Se nyt piikelemään. Tää helvetti. Kuule sai, siinä on samanlainen semmonen paska imuääni, mikä sulle kun sä laitat hiilikylään. Matalalla kierroksella painet täyskarkkia. No ei kuulu niin kovaa kuin mulla. Ei niin, mutta... Ristuslaista. Voi. Ja hei, missä se tehoputki on? Mitä sä näytit käsillä? Onko se laiska? On. Laisken pimusta. En tällä voi vetää sirkleäkään. Mitä vittu, ei täällä voi vetää sirkleikään. Kuinka voi, mutta ei se vähän näy näin niin samalla. Mitä vittu? Oh, vittu, en halua yrittää enää. No niin, nyt mestari näyttää miten tällä ajetaan. Olen minä sopun mestari vaan. Tosiaan tää vetää nyt paljon paremmin, mutta niinku sinänsä, mutta se ja keulii, mutta vääntö katos alhaat silleen osittain. Se oli ihan mukavaa, mutta parempi näin kuin silleen, ettei pysty keulimaan. Kun tää GoPro osuu joka paikkaan, niin ei voi katsoa taakse kunnolla, ilman nostaa päätä. No. No ei tää nyt kyllä onnistu mestariltakaan. Tää kulkee, en oo testannut.
No. No niin, nyt uutta klippiä. Nyt onnistuu, ehkä. Äsken onnistuu. Niin ruostessa taidot, että en pelä tarpeeksi kulmalle, niin ei tosi keula pysty. Taas. No, en mä voi paljon puolustella itteeni viilauksien puolesta, että tässä on isompi kaasari ja hiilikuitu läpetä kaikkea, mutta tälleen näin, että ei tää ihan niin erikoinen oo. Siis ei keuli ihan niin hyvin, mutta ainakin melkein samalla lailla kuin ennen ja kiihtyy paremmin, mutta pääasia, että tulee kokemusta ja ensi kerralla tehdään sitten paremmin noi viritykset ja mikä se ensi kerta sitten on, sitten kun tää leikkaa kiinni. Ei oo koskaan muuten edes lämpö leikannut. Se on outoa. Ja näin pois päin. Pitäisikö lähteä johonkin? En tiedä. No niin. Nyt on toinen mopo sitten. Tulo... Puhun menopeli tehdä. Niin. Testataan tästäkin sitten, että miten tämäkin oli. Nytten kun opin tollakin vähän se. Mitä pystyy? Kyllä tää vähän laihalla käy. Tää vittu olla päällä hetkeen. No joo joo. Eiks tää ollu... Eiku milloin tää ollu käynnissä viimeksi? On siitä aikaa jo, ei mitä. Kattokaa miten tää äijä kohtelee sen mopua, ei ihme, että en tiedä mitä tapahtuu, mutta jonain päivänä se leikkaa kiinni, ei kauheeta uudet. Mitä? Kestää. Niin varmaa. Mut silti sinne tulee niinku aina pitää tulla keula pystyssä. Tää on tätä rikollisen elämää. Katsokaa katsokaa. Kyllä täytyy varmaan tämän veron jälkeen viedä takaisin, ettei koko tankki mene tyhjäksi. Sirklä. No vedetään sitten, jos haluat tuulata bensoja. Tää on vähän outoa, ei tää käänny. Siis ei tää käänny. Mä en ymmärrä.
Kyllä se jalka maassa menee. En mä nyt enempää jaksa. Tuntuu pahalta tuhlata bensaa. Nyt näette, että mäkin osaan keulia. Ehkä. Kuitenkin joku läski tulee aina vinkuu siellä, mutta ei saa, että... No vittu, Pentti Köyri sanoi niin, että vähän kun on massia päällä jollakin, niin heti kun läski tulee vinkumaan. Suomi on paskamaa, täällä on kaikki ihan perisestä. Onko kiva? Joo. No vittu, lopeta nyt.